kun avaat Office 365 sähköpostin, näet ensimmäiseksi suosikkikansiot. Jos haluat nähdä kaikki kansiosi, valitse tästä lisää. Ja tässä näet, mitkä ovat kaikki ne kansiot, mitä sinulla on käytössäsi. Jos olet tuonut kansion projekti X, voit liittää sen suosikkikansioihin napsauttamalla tähteä. Tämän jälkeen, kun palaamme suosikkikansioihin, se löytyy tästä. Jos haluat muuttaa näiden suosikkien järjestyksen, oikea klikkaa ja valitse siirrä yleisluettelossa tai siirrä alas. Voit myös poistaa suosikeista. Halutessasi voit tyhjentää koko kansion kerralla. Jos haluat nopeasti siirtyä sähköpostista kalenteriin ja edelleen yhteistietoihin ja tehtäviin, voit tehdä sen tätä kautta. Tehtäväpalkista löydät kaikki ne sovellukset, jotka ovat käytettävissäsi. Hammasrattaan alla löydät asetukset. Ensimmäiseksi näkyvät ne tärkeimmät, kuten automaattiset vastaukset. Jos haluat nähdä sähköpostin kaikki asetukset, ne löytyvät täältä. Jos haluat luoda uuden sähköpostiviestin, napsauta uusi. Nuolen alta löytyy vaihtoehdot kalenteritapahtuma tai ryhmä. Kun etsit vastaanottajaa, kirjoita osan henkilön nimestä ja löydät vastaanottajan luettelosta. Tästä saat piilokopion, joka tarkoittaa sitä, että vastaanottaja, jolle olet lähettänyt tämän, ei näe muita vastaanottajia. Kirjoita tähän viestin sisältö. Voit näillä työkaluilla muokata tekstin ulkonäköä. Tästä liität liitetiedoston. Voit valita sen suoraan OneDrivesta, voit hakea sen jostain ryhmästä tai tietokoneestasi. Viestiin voit liittää kuvan. Voit myös liittää hymiöitä. Tämän nuolen alta voit tallentaa viestisi luonnoksena ja jatkaa muokkaamista myöhemmin. Voit asettaa tärkeysjärjestyksen. Kun viestisi on valmis, napsauta lähetä. Se viesti löytyy täältä lähetetyt kansiosta.